Ai sä keksit mihin ne tulee? Joo. Kyllä. Oikein hyvää viikonloppua teille, arvoisat katsojat, ja tervetuloa Jokakodin asuntomarkkinoille. Tänään meillä on ohjelmassa... Itse asiassa mitä meillä on tänään ohjelmassa? Me käynnistetään Hämeenlinnan asuntomessuille tulevan modernin perinnetalon suunnittelu. Sen lisäksi me tehdään yhdestä vaatehuoneesta 2 liukuovikomeroa ja vieläpä erittäin toimivaksi tämmöisen säilytysjärjestelmän avulla. Nyt me mennään aluksi katsomaan meidän kaksioremonttia, missä me mennään märkätilojen kiinni. Kaksioremonttiseurantakohde on edennyt nyt siihen pisteeseen, että täällä pesuhuoneella osastolla päästään tekemään seinien laatotusta. Laattana täällä on tämmönen iso 25x25 laatta ja alustanahan meillä on tuossa tuo sementtikuitulevy, joka on asennettu siihen valmistajan ohjeiden mukaisesti. Ja nyt kun tätä laadatusta ruvetaan tekemään, niin me ollaan mitattu silleen, että toi laattajako ollaan katsottu silleen, että tää alimmainen laatta, niin se jää aina pikkasen vajaaksi. Nyt kun meillä on 25 senttinen laatta, niin me ollaan katsottu se silleen, että tää on kaiettu aina sitten lattian mukaan niin pikku soiro pois, että sinne ei alas mene ikinä täyttä laattaa. Ja se määrää sitten tän aloitusriman koron. Ja me ollaan nyt ammuttu nää aloitusriman korot laserlaitteella, mutta jos semmoista ei oo, niin sit pystyy laittaa ihan kotikonstein vasupassilla ja pitkällä linjarilla ne merkit tänne näin.